Moi! Ja tuu seuraa mun päivää kielikurssilla Brightonissa. Ekana mä heräsin ja tein aamuhommat ja sitten mä lähdin aamupalalle. Täällä on aina ihan sika hyvä aamupala ja semmonen tosi täyttävä. Mä söin esimerkiksi Nutella-leipää ja vähän hedelmiä. Sitten mulla oli tänään ekana aktiviteetit ja sitten vasta koulu. Niin me lähdettiin keskustaan. Ja tää oli siis meidän toinen kokonainen päivä täällä. Niin me saatiin tänään vähän niin kuin seikkailla keskustasta tai vähän niin kuin explore, niin kuin tutkia sitä. Ja meillä oli ohjelmassa Photos Crave Hunt, eli meillä oli erilaisia aiheita ja siihen liittyen piti ottaa kuvia. Esimerkiksi tässä oli lokki, sitten taideteos, isoin hattu ja tämmönen Your Reflection. Sitten oli tämmönen ihan tanssijuttu. Sitten me tultiin koululle, vaihoin vaatetta ja mä kävin syömässä lounaan. Sitten mulla oli iltapäivällä koulu ja me pelattiin tämmöstä hauskaa peliä, mutta mä tipuin siitä tyyliin ekana. But anyway, sit meillä oli dinner ja sit mä valmistauduin jo illan diskoon. Ja me lähdettiin siis diskoon taas keskustaan. Ja me mentiin tämmösiä ihmepikkuja, noi oli niin pelottavia. Ja sit me oltiinkin jo diskossa. Ja me käytiin kavereitten kanssa tulostaa niinku kuvia tämmöisessä jutussa. Mä en tiedä mikä ton nimi on, mutta semmonen kuvauskoppi. Mut joo, tässä on mun päivä. Bios on alle linkki, jos haluat myös matkalle.